niin hämärä, että tän näe mitään. Se on tarkoituskin. Mä en halua säikytellä teitä samalla tavalla kuin sitä alakerran kakaraa. Sehän vaan yllätty. Ei sitä kannata murehtia. Sä vaan katsoit, että sen verran karskin näköinen kaveri, ettei kannata lähestyä liikaa. Karskin? No. Muistat vaan, että et pidä niitä noloja kukkapaitoja enää. Ne ei oikein sovi sun tyyliin. Luuletko sä olevas vitsikäs? Luuletko sä todella, että musta on hauska pelotella pikkulapsia mun ulkonäöllä? Siis Miro vaan tarkoitti, ettei sun kasvot ole mitenkään pahat, kun niitä vaan vähän aikaa kattoo. Se vaatii vaan tottumista. Mitä tällaiseen voi tottua? Te puhutte niin kuin mun naamassa olisi joku huonosti ajettu parasänki. Mä näytän hirviöltä koko lopun elämäni. Siihenkö mun pitäisi tottua? Niinkö? Faija, hei. Menkää ulos täältä! Kuulitteko? Ei sun olisi tarvinnut tulla. Mä halusin. Mä olen pahoillani Oton puolesta. Miksi ihmeessä? Poika näki hirviö ja pelästä. Se on ihan luonnollista. Mut ethän sä ole mikään hirviö. Enkä. Sulla on palovamma. Eihän siinä ole sen kummempaa. Mutta se näyttää pahalta. Ehkä. Mutta eihän kukaan sen takia sua tuomitse tai kaikkoa sun luotas. Kaikkoa saa sun poikakin. Mutta se oli ensireaktio. Kyllä lapset ymmärtää, kun niille selittää, mistä on kyse. Voisitko sä selittää mullekin? No, sähän joudut kamalaan onnettomuuteen, mutta sä selvisit siitä. Eikö se ole kaikkein tärkeintä? Julia oli väärässä paikassa väärä aikaa. Mutta se ei ole kenenkään syy. No mitä mä sitten teen? Jos mä voin syyttää ketään, miten mä voin jatkaa mun elämää? No ei mä tiedä. Munkin on välillä hirveän vaikea uskoa, että mun iskä on oikeasti kuollut. Ehkä se terapeutti voi auttaa. Se on samanlainen puoskari kuin se pappikin. Mä en halua kuulla kummatakaan sanakaan. Hui kamala! Ola mennyt siitä! Mennään kotiin, ei tarvitse katsoa enää tollasia sekopäitä. Okei? Okay? Moi! Mitä sä täällä pimeässä oikein nyhjäät? Mä pyysin Miroa käymään mulle kaupassa enkä sua. Mulla oli läksyjä ja mä halusin tulla kannus. Tämä on sua. Joko sä ymmärrät, minkä takia mä olen pimeässä? Äläpä nyt höpsötä siinä. Ei toi sun naamassa näytä ollenkaan niin pahalta kuin sä kuvittelet. Sun pitää vaan uskoa, että kaikki kääntyy paremmaksi. Eihän Ismokaan uskonut, että se enää koskaan näkisi mua elossa, mutta hupsista keikkaa tässä sitä ollaan. Mun naamaani ei mikään ihme korjaa ja mä en jaksa kuunnella enää sekuntia kanssa eikä ketään muutakaan. Mä haluan olla yksin. Mutta mä haluan auttaa sua. Hyvä on. Oo sitten yksinäs. Miten Miro isä voi? Se pääsi sairaalasta kotiin. No mut sehän on tosi hyvä. No enpä tiedä. Toinen puoli sen kasvoista on palannut pahasti. Miro ihan hajalla. Sun Japanin lähtö tulee varmaan aika paha saumaa. Siksi mä päätinkin, että mä lähden sinne. No mut sehän on sun unelma. No niin. Miro tarvii mua täällä. No luulis, että Miro ymmärtää. Tää on kuitenkin aika ainutlaatuinen tilaisuus. Jos mä olisin samassa tilanteessa kuin Miro, niin mä en haluaisi, että se vaan lähtisi johonkin ja jättäisi mut yksin. Et sä sitten vieläkään suostu käyttämään siteitä? Ei ole pakko katsoa, jos tuntuu pahalta. Mä vaan toivoisin, että ne auttais sua paranemaan. En mä tästä mihinkään parane. No ilmeisesti sitten on vaan parempi piileskellä täällä kämpässä koko loppuelämä. Aivan. Ja siksi mä sut tänne pyysinkin. Mä tarvitsin jonkun hoitamaan Sardania ja siksi aikaa, kun mä olen estynyt. Kiitos vaan luottamuksesta, mutta mä olen jättänyt meikkibisneksen. Edes vähäksi aikaa. Metsä voi jättää meidän yhdessä rakentamaan yhtiötä pulaa. Eikä sulla voi olla kentaurin kanssa vielä mikään kova kiire. Päinvastoin. Vakuutus korvaa meille niin hyvin, että me ollaan Jennin kanssa kiireisempiä kuin koskaan. Vai niin? No,
Älä säkään nyt anna yhden räjähdyksen haitata menoa. Elämä jatkuu. Moi. No, mitäs menee? Ei mitään ihmeellistä. Kokkailet sitten koko rapulle vai? Eipähän tarvii joka päivä ravata ulkona pelottelemassa ihmisiä. No, mutta jos jotkut ei osaa suhtautua, niin eikö se ole niiden ongelma? Mä oon ihan varma, että kaikki kääntyy hyvin. Tällainen mä nyt vaan olen. Eikä mun elämä tästä miksikään muutu, vaikka mä olisin kuinka positiivinen. Puhelin täyttyy kaiken maailman kutsuista kokouksiin, jossa mun pitäisi edustaa Shardania. Miten tällainen naamapuoli kummajainen voi mitään edustaa? Jatkossa voit pyykätä ihan itse. Onko sä kattu, kun sä mätänet täällä ullakolla? Ethän sä itsekään lähde ulos, ellei sun hiukset ja vaatteet ole viimeisen päällä. Onko se on? Tuskin. Pitihän se arvata. No kuka siellä on? Pulliainen, johtokunnasta. Soitellut mulle koko päivä. No miksi sä ilmoittanut itse sairauslomalle? Se haluaa mun allekirjoitukseni saakeli papereihin. Ehkä jättää ne tosta postiluukusta sisään lähtee menee. Sä menet avaamaan ja hankkinut sitä eroa. Sanot mitä tahansa, että se lähtee. Vai jotain rajaa taas. Hei. Onko Jarkko kotona? Ei ole nyt himassa. Sä taidat olla pikkumiro. Sama tyyppi. Kylläpäs muutama vuosi ulkomailla on tehnyt ihmeitä. Sä oot ihan silmissä miehisten. Lähtenyt Italiaan. Kai sitä alkoi vaan ottaa päähän nämä suomenkelit. Me luultiin johtokunnassa, että hän palaa sairaslomilta tämän viikon alussa. No mutta eiks johtajana olemisen idea just se, että ei tarvitse täytellä mitään loma-anomuksia? Jardinilla on suuri sopimus katkolla. Olisin luullut, että sun isäskin ymmärtäisi, mistä on kyse. Ettekö tuossa hoitaa mitään ilman faijaa? Me ollaan kyllä hoidettu neuvottelut oikein mallikkaasti, mutta näihin papereihin tarvitaan Jarkon allekirjoitus. Joten jos voisit vaikka soittaa isälle. Ei tarvitse. Mä vaikka allekirjoitan ne. Sinä. Faija valtuutti mut hoitamaan kaikki se duunit sen matka-ajaksi. Eli käytännössä mä oon sun pomos tällä hetkellä. Tässä on kyse miljoonista. Mä en usko, että Jarkko antaisi sulle kaikki valtuudet. No ihan miten vaan, voidaan tästä soittaa vaikka samantien faijalle. Jos mä vaikka ohimennen mainitsen, että sen arvostelukyky on täällä kyseenalaistettu. Sitähän minäkin. Tähän mä kyllä nimeen laita. Saiskos tiedustella syytä? Ei faija ainakaan ikinä allekirjoittaisi tällaista. Eikä Shardani rupee mitkään alihankkijat kyykyttää tällä tavalla. Me ollaan neuvoteltu tästä viikkotolkulla. Kalliit juristit muotoilleet lausekkeet. No sitten, ota muu kuin jatkaa muotoilua. Kiitos avusta. Näkemiin. Näkemiin ja tervetuloa uudestaan. Sori, mä ehkä vähän innostuin liikaa. Sä hoidit tilanteen hienosti. Eihän. Mä olin ihan varma, että sä olisit suuttunut. En tietenkään. Mitäs mieltä sä olisit, jos mä oikeasti valtuuttaisin sut hoitamaan Shardania asioita? Miltäs kuulostaa? Sä hoitaisit Shardania ja olisit ikään kuin mun oikea käsi. Mikäs vika sun kädessä sun? Vai onko taas kyse sit naamasta? Mä en voi tämän näköisenä edustaa meikkiyhtiötä. Sä hoidit äskeisen tilanteen niin mallikkaasti Pulliaisen kanssa, että sä kyllä pärjäisit Shardanin johdossa. Mä vaan vedin nimeä alle. Että... Sä todistit, että sun arviointikykyyn mä voisin luottaa. No se aika makeeta. Saisinko mä sellaisen puheenjohtajan nuijankin? No jos haluat. Se olisi siistii. Mutta kyllä sun eteen tulisi paljon mielenkiintoisempiakin tehtäviä. Sä osallistuisit johtokunnan kokouksiin ja informoisit mua, mitä on tekeillä. Saiks me sit ihan sairaan hyvää liksaakin vai? No, siitä voidaan kyllä neuvotella. En mä kyllä silti suostu. Ei meikki business vaan voi olla mun juttu. Oh,
aloitettiin, joku oli niin kauhean nälkä. Joo, ei mitään. Mitä Sarkko? Siellähän se piireskelee, kotona. Oi että. Pitäisikö sitä jotenkin rohkaista? Haluaisiko se tulla meidän kanssa vaikka syömään? Jos mä soitan sille... Sala. Annetaan nyt Jarkon toipua ihan rauhassa. Joo, en mä usko, että se sieltä mihinkään lähtee. Ihan turhaas kysyä. No, ehkä aika parantaa haavat. Oot sä ihan kunnossa? Miro. Faja pyysi mua auttaa Chardanin johdossa. Ihan tosi. Onneksi olkoon. Tätähän pitää juhlia. Onkohan meillä vielä sitä kuohviinia? En mä suostunut siihen. Mikset? No ei meikkibisnes vaan mun juttu. Mulla on jotain omaa. Et sä just sanonut, että Chardin ei kiinnosta sua? Sanoin. Faja vähän erinäköinen tässä kuin nykyään. Mun käy Jarkko sääliksi. Niin munkin. Minkä sille voi, jos kaveri haluaa erakoitua? Et sä vois vielä harkita auttava sitä. Miks mä niin tekisin? Sun faija starttee sua nyt enemmän kuin koskaan. Sä teet tosi ikävästi, jos jätät sen pulaan. Arvistaa kattoo sua tollasen. Et ole ainut. Mä tosta sun palvammasta puhunut, vaan tosta sun looseriasenteestasi. Anteeksi vaan, mutta mulla ei ole kauheasti iloaiheita tässä. Vieläks sun tarjous on voimassa? Se, Chardin. Niin. Totta kai. No, sit mä otan sen vastaan. Oothan sä nyt tosissas. Kunhan vaan palkasta sovitaan. No, eiköhän me jonkinnäköisestä korvauksesta päästä yhteisymmärrykseen.